vaan että se nousee Luttojoen yläjuoksua. Jatkaa tänne Luttojoen tänne yläjuoksulle. Tämä alkaa olemaan Luttojoen latvavesistöjä tässä jo. Kapea joki. Syvyyttä tuossa on 0,5 metriä paikoitellen, ettei sitä ylitte pääse saapumaan. Olis katselemassa vähän maisemia. Ei ole oikein ylityspaikkaa tässäkään. Tuossakin on metrin verran varmaan vettä. Ei pääse. Saa tuosta. Hyvää on Luttojoen vesi. Täällä on vähän latukoneesta tippunut öljyä. Näkyy muutama läikkä. Paljonko mä oon tullut? 4,3 kilometriä. Suurin nopeus 7 kilometriä tunnissa. Liike keskimäärin 4 kilometriä tunnissa. Tunti 4 minuuttia aika liikkuessa ja paikalla on noissa 13. Tämähän on mulla hitaampaa vauhtia kuin eilen oli 24 kiloa rinkassa tavaraa, niin se oli vähän pikkusen reilu 4 kilometriä keskinopeus. Kyllä täällä on hienoja paikkoja tässä lähialueellakin. Tää on tää Hirvaskurun reitti tästä hiihtolatu mennä ladun pohja. Hienoa maastoa tässäkin. Lepopaikka. Tiedän mikä se rakennelma on tässä ollut, joku
asumus aikoinaan. Näyttäisi vähän semmoiselta, että joku muuri tuossa on takka tai jäännökset. Yksitoista astetta lämmintä. Mä oon nyt tässä Rumakurun risteyksessä. Rumakurulle 1,5 kilometriä tänne. Tässä on tämmönen lampi. Tästä mennään oikein kunnon tie. Jatkuu tänne. Siitä lähtee polkuja tuonne Vahtamon tähän suuntaan. Tuosta menee. Tämä on se hiihtoladun pohja toi. Nyt rupesi satamaan. Täytyy hipsiä taas kämpille pikkuhiljaa, ettei kastu jäädyttömästi. On mulla tuolla kertakäyttöön sadetakki tuolla taskussa, mutta en mennyt sitä laita. Tämä vähän pitää. Luultavasti tämä pitää vähän sadetta. Ja vielä sinne vaikka pikkusen kastuun. Tunnin verran tänne takaisin. Kävellä lompsia. Siirryn tänne. Tuo hirvaskuru tuolla oikealla puolella. Siirryn tänne vasemmalle puolelle. Mitä täältä kautta takaisin. Näköjään täälläkin menee polkuja. Sitä ei vaan tiedä minne ne menee. Näyttäisi minä tämän tota hirvaskurun suuntaan. Kekkospuisto raja. Tuolla on kekkospuisto ja tässä ei. Tähän saisi laittaa teltan tähän rajan tälle puolelle. Kämppä on ollut. Siinä on ollut muuri. Tuossa ja tässä on perustuksia. Mä hirsiäkin vielä. Ei ole kovin suuri ollut kämppä.